Mä aloitin täällä kesätyöntekijänä juuri ennen apivuoden alkua. Kun lukion viimeinen syksy alkoi, halusin jatkaa töitä osa-aikaisena opintojen ohella. Ylioppilaaksi pääsemisen jälkeen etenin vuoropäälliköksi ja niissä tehtävissä on tällä hetkellä. Moi, mä oon Milla ja mä oon 19-vuotias. Mä aloitan pian ravintolapäällikkönä Subway Härmässä, josta mun supiura alkoi 1,5 vuotta sitten. Vuoropäällikön työ on meillä vastuullista, haastavaa ja tosi antoisaa. Meillä jokaisen asiakkaan kanssa pysähdytään ja jutellaan jonkin aikaa. Mä näen täällä tosi paljon etenemismahdollisuuksia ja olen myös tosi iloinen siitä, että mun työnantaja on uskonut muhun ja mun osaamiseen. Mun työ on aidosti tosi monipuolista. Siihen kuuluu subien, salaattien ja wrappien valmistamista. Työn tärkein tavoite on innostaa tiimiä, olla työkavereille tukena ja huolehtia ravintolan toiminnasta yhdessä ravintolapäällikön kanssa. Lisäksi työskentelen kassalla, valmistelen raaka-aineita, puran kuormaa ja huolehdin siisteydestä. Pidämme siis yhdessä tiimin kanssa hommat rullaamassa. Meillä on mahtava työyhteisö, jossa jokainen saa olla oma itsensä. Tuntuu, että olisi kavereiden kanssa töissä ja siksi on viihtynyt niin hyvin. Näistä syistä mun mielestä parhaat hetket on duunissa.